Tervetuloa kuuntelemaan keskustelusarjaa kompleksisuusajattelusta. Mutta mitä on kompleksisuusajattelu? Se on tapa ymmärtää asioiden ja tapahtumien yhteenkietoutumista ja siitä syntyviä yllättäviä ennakoimattomia yhteisvaikutuksia. Olemme kutsuneet eri alojen ihmisiä keskustelemaan siitä, miten kompleksisuusajattelu toimii käytännössä, esimerkiksi johtamisessa, esimiestyössä ja organisaatioiden kehittämisessä. Keskustelijana sarjassamme on yliopistolehtori, hallintotieteiden tohtori Harri Raisio Vaasan yliopistosta. Harri on väitöskirjassaan tutkinut terveydenhuollon uudistusten toteuttamista. Näkökulmana hänellä oli kompleksisuusajattelu ja pirulliset ongelmat. Työssään hän on onnistunut auttamaan organisaatioita tunnistamaan niiden toimintaa ohjaavia ajattelutapoja ja tukemaan kompleksisuusajattelun omaksumisessa ja käytännöllistämisessä. Kevan työelämäpalveluilla on ollut ilo saada tehdä yhteistyötä Harrin kanssa. Sen innoittamana olemme käynnistäneet tämän keskustelusarjan yhteistyössä Vaasan yliopiston kanssa. Toivomme sinulle oikein kiinnostavia hetkiä keskusteluiden parissa. Tervetuloa kuuntelemaan kompleksisuuteen ja pirullisiin ongelmiin syventyvää podcastia. Meillä on vieraana poikkeuksellisesti kaksi henkilöä, Susanna Gardemeister ja Pauli Forma. Susanna toimii Kevassa työelämäasiantuntijana. Hän on sosiaalipsykologi ja pitkän linjan organisaatiokehittäjä. Pauli toimii puolestaan Kevassa työelämäpalveluiden johtajana. Hän on dosentti ja valtiotieteiden tohtori. Tervetuloa podcastiin, Susanna ja Pauli. Kiitoksia. Kiitoksia. No, kuulijat varmasti tunnistaa Susannan äänen tämän podcast-sarjan alkujuonnosta. Ja sähän tosiaan olet henkilö, joka otan niin kuin idean takana. Olet tavallaan saanut jostakin sen kipinä, että nyt pitäisi tämmöinen podcast laittaa alulleen. Voitko vähän kertoa kuulijoille, että mistä tämä kipinä niin oikein syntyy sitten? Joo, se kipinä syntyi siitä, että huhtikuussa 2016 niin aloitettiin Kunteko 2020-ohjelmaan kuulu tällainen esimiestyön muutoksessa oppimisverkosto. Me Kevana vastataan siitä verkostosta ja mä pyysin silloin sua siihen niin kun aloittamaan sitä yhteistä työskentelyä, kun me aina erilaisissa seminaareissa tavataan. Sä lähit siihen mukaan ja saatiin sinne hyviä ihmisiä ja ihmiset innostuivat, että me halutaan nyt Facebook-ryhmä tähän näin, että voidaan jatkaa tätä keskustelua. No sehän ihmisillä järjestettiin ja pian kävi sitten kuitenkin ilmi, että vaikka ihmiset siellä oli, niin ei juurikaan keskustellut. Sitten niin kun se rupesi mietityttää, että onko pakko keskustella. Ja siitä niin kun mulla välähti, että hetkinen, ei ole mikään pakko keskustella. Että mitä jos verkosto toimisikin sillä tavalla, että antaisi vaan sinne erilaista niin kun virikettä. Jokainen käyttää sitä juuri sillä tavalla, kun haluaa. Ja siitä, että hetkinen, että podcastit on keksitty. En ole koskaan siis itse ollut tekemässä niitä aikaisemmin. Ja sain siitä sitten niin kuin porukoita mukaan ja ajattelin, että tiesin, että sä olit haastatellut johtajia, puhuit silloin korkean tason johtajista, jotka oli sun sanojen mukaan todistetusti muuttanut niin kuin ajattelua ja johtamistapaansa. Niin mä ajattelin, että olisiko tässä jotain sellaista, että kun sä oot jo niiden kanssa keskustellut, että jatkettaisiko jotenkin niin kuin samantyyppisesti. Sitten mä otin suhun yhteen, että se oli ennen kesälomia ja sä sanoit, että joo, anna mä mietin vähän aikaa ja lomien jälkeen sitten palasit asiaan ja niin kuin meinattiin, että lähdetään tekemään tätä. Siitä se sitten lähti. Että onko pakko keskustella? Ei ole pakko keskustella ja tässä sitä ollaan. Jotakin on vähän tämmöinen ehkä epälineaarinen polku ollut, että silloin kun ekaa kertaa tavattiin jokunen vuosi sitten, niin ei sitä varmaan kummallakaan käynyt mielessäkään, että meillä olisi tällainen podcast. Yhteinen tulevaisuus. Mutta niin sinä vaan kävi ja tosiaan oikein hauskaa näitä on ollut tehdä. Ja, kyllä. Ja varmasti tulee jatkossakin hyviä keskusteluja tässä podcast-sarjassa. Kyllä. Mutta Pauli, niin sä oot todella aktiivinen blokkaaja, twiittaaja. Just eilen luin blogikirjoituksia ja katselin twiittejä sinne, niin todella hienoa, että olet näin aktiivinen. Ja miten sitten, kun tämmöinen podcast-idea syntyy ja nyt on tullut 9 jaksoa tässäkin
kompleksisuuspodcastissa, niin miten olet ottanut vastaan tämän idean ja kuunteletko ylipäätään paljon podcasteja? Joo, kiitos näistä kauniista sanoista. Mielestäni nämä podcastit on yksi tämmöinen uudehko, todella mielenkiintoinen ja käyttökelpoinen tapa viestiä ja vuorovaikuttaa. Ja mielelläni olen tässä nyt mukana ja olen mielenkiinnolla seurannut, että miten tämä meidän kokeilu tai tämmöinen ensi rupeama tämän välineen kanssa on tässä toiminut. Ja olen todella ollut iloinen ja tyytyväinen, että ne on ollut todella hyviä juttuja, mitä tässä on tehty. Ja miten itse seuraan ja hyödynnän, niin muun muassa ajassani kuntopyörää olen kuunnellut näitä tämän sarjan podcasteja siellä talvella ja sitten automatkoilla hyvin tavallisesti kuuntelen jotain sellaista podcastia, mitä seuraan ja etsin sitten sellaista hyvää materiaalia. Mun mielestä tämä on sellainen, mitä se olisi käytettävä vieläkin enemmän. Siinä on niin paljon sellaisia vahvuuksia, mitä tätä kautta pystyy samaan aikaan. Joo, itsekin olen tosiaan podcasteja kuunnellut ja useamman vuoden ja useimmiten autolla ajaa, että se on ihan mukava ajankulua siinä. Ja Suomessakin tänä päivänä on kyllä paljon hyviä podcasteja ja itsellä ehkä semmoinen, mikä eniten on toiminut esimerkkinä, niin on tällainen Boss Level podcast. Ja siinäkin on käsitelty just kompleksuuden teemaa ja se on ollut erittäin hyvä. Mutta varmasti lisääntyy jatkossakin ja ehkä itse kaipaisin, että yliopistot lähtisivät enemmän tekemään podcasteja, että saisimme tutkimusta myös enemmän esille tätä kautta. Et ehkä sekin sitten jatkossa tulee kasvamaan. Mutta voitaisiin pohtia, että mitä jäi käteen tästä ensimmäisestä kaudesta, vähän reflektoida sitä. Ja ehkä voitaisiin edetä niin, että jos jokainen meistä sanoisi vaikka yhden tai pari semmoista keskeisintä oivallusta tai ikään kuin huippuhetkeä, mitä nyt on jäänyt mieleen näistä ensimmäisestä 9 jaksosta. Haluatko vaikka Susanna aloittaa? Voisi poimia niistä jokaisesta jotain kohokohtia, mutta sitten se tietysti aina riippuu, että mitä on mielen päällä juuri silloin. Mutta että kyllä mun mielestä jotenkin veturina tässä on toiminut Olli-Pekka Heinonen. Ja muun muassa sen takia, että kun hän on uransa aikana eri kohdissa kuvannut sitä oman tekemisensä muutosta. Ja sitten kun on eri suunnista kuullut myös sitä, että miten se näkyy käytännössä, niin on jotenkin hyvin uskottava esimerkki siitä, että ajattelemalla eri tavalla voi myös johtaa eri tavalla. Ja sitten Mikko Luoma niin työhyvinvoinnin strategisen johtamisen huippuasiantuntijana niin avasi kanssa sitä, että asioita voi kääntää jotenkin toisin päin ja se kompleksisuus tulee sitä kautta esille. Ja sitten nämä meidän naisvieraat myös, niin siellä on kanssa paljon tullut Ahosen Helin oppimisnäkökulma, että tämä ei ole vaan tällaista jotenkin teknistä tekemistä, että se vaatii paljon töitä sen uuden oppiminen ja siinä mieltä vaikka joku teknologian merkitystä myös työhyvinvoinnin johtamisen muutoksessa. Että. Ja sitten Kosonen oli kanssa, Kososen Mikko, niin miten avoimesti hän kuvasi sitä Nokian 20 vuotta ja siinäkin niin toi jälleen sen työhyvinvoinnin kiistattoman merkityksen. Että kyllä nämä on kaikki tukenut toisiansa, vaikka ne on ollut hyvin erilaisia, niin siitä on syntynyt semmoinen monipuolinen mosaikkikuva, josta kuitenkin joku hahmo ihan selvästi erottuu. Että tämän tyyppisiä ainakin. Mitäs sulla, Pauli? No hyvin samantyyppisiä, että Susa hyvin kuvasi tätä kokonaisuutta sillä tavalla, että just itse aina riippuu vähän siitä tilanteesta myös, että missä näitä kuuntelee, että joku kolahtaa silloin niin kuin erityisen hyvin. Ja mä muistan tuon Kososen jutun kanssa just tästä
niin kuin Nokian kehityksestä ja eri vaiheista. Ja aloin sitten miettimään sitä sitten tämmöisten niin kuin omien kokemusten ja käytännön esimerkkien kanssa sitten. Ja huomasin myös, että se tapa, miten hän kuvasi sitä, niin sopii. Tai ehkä niin kuin on hyvin tämmöinen terveellinen ajatusleikki yhdelle jos toisellekin niin kuin tässä ajassa. Että se oli hyvä. Ja sitten mä muistan siitä Kososen jutusta just sen, kun tavallaan tämä johtamisen muutos on niin keskiössä tässä, että tarvitaan uudenlaista johtamista ja sen niin kuin hakemista, niin kuin hän sanoi ehkä tähän tässä sarjassa varsin usein viitattuun Team of Teams-kirjaan vedoten, että tavallaan se let go on semmoinen yksi niin kuin maaginen niin kuin termi tai ne avainsanat niin kuin tässä teemassa, mikä tulee niin kuin siihen johtamiseen. Ja mä luulen, että se on semmoinen varsin iso kynnyskysymys hyvin niin kuin monessa organisaatiossa ja hyvin monelle johtajalle henkilökohtaisesti. Ja siitä me ehkä tässäkin vielä jatkossa puhumme enemmän. Mutta ylipäätään mun mielestä tässä on hienosti eri näkökulmista käsitelty tätä teemaa ja tullut niin kuin selväksi se, että tavallaan tällähän on jo niin kuin historiaa tällä kompleksisuudella ja muuta, mutta että se on niin kuin nyt tulossa yhä enemmän keskiöön hyvin niin kuin monella eri areenalla ja myöskin niin kuin yllättävissä organisaatioissa. Esimerkiksi tämä Team of Teams-kirjan, se armeija-esimerkki ei ole ainoa, vaan näitä on muitakin tämmöisiä niin kuin hyvin perinteisiä organisaatioita, jotka on alkanut uudella tavalla sitten ajattelemaan näitä asioita. Eli mä näen niin kuin just tällä, että ollaan niin kuin tämmöisessä murros- tai muutostilanteessa, missä yhä useampi niin kuin, vaan niin kuin ymmärtää siinä niin kuin omassa ympäristössään, että me ei voida niin kuin jatkaa organisoitumista, johtamista, niin kuin toimintaa samalla tavalla kuin aikaisemmin. Että se etenee niin kuin varsin nopeasti tällä hetkellä. No mun kyllä täytyy sanoa myös, että kyllä toi Kososen Mikon vierailu, niin se ehkä oli semmoinen sykähdyttävin hetki tämän podcast-sarjan aikana. Ja siinä moni asia kyllä sai niin kuin aikaan tämmöisiä omia oivalluksia. Ja ehkä se, kun Mikko aivan lopussa totesi, että tavallaan Suomi voisi olla edelläkävijä nyt tässä uudessa johtamisparadigmassa ja muut voisi sitten niin kuin ottaa oppia Suomesta, että Suomi ikään kuin nousuun tällä kompleksusjohtamisella, niin se oli hieno tai hyvät loppusanat tälle kyseiselle jaksolle. Ja sitten myös Luoman Mikko on aikaisemmin puhunut, ja muistaakseni puhuin myös podcastissa siitä, että kun hän on tutkinut erilaisia tämmöisiä johtamissuuntauksia ja paradigmoja, että tämä kompleksusjohtajuus olisi sitten yksi tämmöinen tulevaisuuden keskeinen paradigma. Mutta hänen mukaansa vielä niin kuin ei ole siellä, mutta ehkä sinne päästään jossakin vaiheessa tulevaisuudessa. Ja nythän ne signaalit enää ei ole kovin heikkojakaan, että siihen ollaan menossa koko aika enemmän ja enemmän. No sitten, kun itse tutkin paljon osallisuutta ja asiakkuutta ja puntaroivaa demokratiaa, niin kyllä mua on kiinnostanut se, kun melkein kaikki ovat kertoneet, niin kuin, että kuinka he itse ovat edistäneet tätä osallisuutta omassa organisaatiossaan tai muutoin, niin se on ollut myös erittäin hieno kuulla, että on tämmöisiä johtajia, ketkä niin kuin arvostaa tätä osallisuutta ja ei ole tämmöisiä NS-sankarijohtajia, ketkä sanoo, että heillä on vastaukset kaikkeen, vaan että he oikeasti on tämmöisiä vähän niin kuin voimaannuttavia johtajia, osallistavia johtajia ja rohkeasti lähtevät niin kuin kysymään muilta, että miten pitäisi edetä. Esimerkiksi niin kuin Olli-Pekka Heinonenkin, niin hän on tässä ihan esimerkillinen. Että tosi hienosti toimivat nämä meidän vieraat johtajina. Mutta sitten jos mietitään näkökulmia, että mitä jäi uupumaan, että meillä oli 9 erilaista vierasta, erilaisista organisaatioista, erilaisin taustoin ja käsiteltiin monia eri teemoja.
Mutta mitä jäi uupumaan, niin mä itse mietin sitä, että ehkä tällainen joku poliitikko olisi ollut ihan mukava saada vieraaksi. Esimerkiksi Jyrki Katainen, joka on puhunut paljon pirullisista ongelmista. Että tavallaan saisi vähän sieltä myös näkökulmaa, että millaista on niin kuin kamppailla tämän kompleksisuuden kanssa, kuinka haastavaa se on. Esimerkiksi kun tuntuu, että Suomessa ei sallita epäonnistumista, että aina kun päätetäänkin, että tehdäänkin toisin, se on takin kääntämistä, niin miten sitten vaikka kansanedustaja tai ministeri voi sitten niin kuin toimia tämmöisenä ikään kuin kaospilottina, jos ei sallita sitä, että voi niin kuin muuttaakin näkemyksiä ja myöntää, että on vähän erehtynyt. Ja sitten ehkä myös mietin sitä, että olisi mukava saada vieraaksi henkilö, joka olisi kriittinen tätä teemaa kohtaan, kompleksisuutta kohtaan ja kannattaisi tällaista niin kuin hyvin autoritääristä johtamista. Että olisi mukava väitellä, tai ei väitellä, mutta keskustella, että kuinka hän näkee tämän. Että tämmöisiäkin johtajia varmasti on olemassa ja on tullut vastaan, niin ehkä saada vieraaksi myös tällainen ja päästä rakentamaan yhteistä ymmärrystä. Koska ei me voida väittää, että tämäkään mikään on yksi ainut oikea paradigma, tämä kompleksisuus. Että tärkeintä on semmoinen nöyrä asenne ja yhteisen ymmärryksen rakentaminen. Mut mitä te kaipaisitte, että nyt kun toinen kausi on aluillaan, niin millaisia näkökulmia pitäisi tuoda mukaan? Mä voisin jatkaa kanssa tuosta niinku kriittisyydestä, kun se jotenkin kuuluu tähän tällaiseen ajattelutapaan, mihin meidät on niinku opetettu, koulutettu, että se kriittisyys tarkoittaa just sitä sellaista niinku asian huolellista puntarointia, ei sitä, että kumpi meistä on jotenkin fiksumpi tai näkyvämpi tai näinikkästi, vaan jotenkin, että niinku laittaa ne ajatukset puntariin, testiin, että mitä tämä tarkoittaa oikeasti, kun moni sen niinku tunnistaa, että tässä on jotain sellaista, joka vastaa todellisuutta. Mutta just niin kuin olet tuonut myös monessa kohtaa esiin sitä, että miten, mitkä ne on ne niin kuin operationalisoinnit, käytännöllistämiset, mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Ja sitten mä ajattelin, että kun sit samaan aikaan on se sellainen, että ilman niin kuin hyvin toimivia prosesseja, vaikka nyt työhyvinvoinnissa, niin silloin liian vakavia seurauksia, jos se prosessi ei toimi, missä on monta eri toimia työterveydestä lähtien. Vakuutuslaitokset, esimiehet, työntekijät. Et silleen, että sitä, mun mielestä viesti ei saa olla se, että tämä tulee ja pelastaa maailman, vaan tämä tuo niin kuin jonkun toisen tason niin kuin ymmärrystä siihen arjen tekemiseen, missä meidän asiakasesimiehet on joka ikinen päivä. Mutta se, että mikä tässä on jäänyt näissä keskusteluissa, niin vähemmälle, minkä sä toit kanssa siellä kun avattiin tämä oppimisverkosto, niin silloin tuli paljon puhetta tästä varjosta, niin kuin varjon emergenssistä, tämä hieno sana. Mutta et jotenkin, että jos nyt vähän niin kuin oikaisee, että jos esimiesjohtaja ottaa, että tämä on tällaista niin kuin, irtipäästävää johtamista, niin mikä on sen varjo? Et ei niin kuin käsitetä väärin, että kompleksisuusajattelussa ei niin kuin arvosteta johtamista sinänsä, vaan että mitä se tarkoittaa tässä niin kuin yhteydessä. Et kriittisyys ja niin kuin varjon esiintuominen. Sitten on, niin kuin, muistan itse, kun ensimmäisiä kertoi kuuli sanan emergenssi, niin ei ollut mitään kokemusmaailmaa, mihin se voisi niin kuin liittää ja sitä kautta saada kiinni siitä. Et kyllä se vaatii tosi paljon niin kuin ajattelukierroksia, harjoittelukierroksia, ennen kuin se alkaa elämään se sinänsä niin kuin hyvä sana tai itseohjautuvuus. Tämä vähän lipsahti eri suuntaan, mutta että niin kuin se varjopuoli ainakin on se, mitä mä haluaisin, että tuotaisiin enemmän. Joo, jos vähän tavoittelee tätä samaa, että mihin suuntiin voitais jatkaa, niin hyvin paljonhan tämä keskustelu liittyy niin kuin siihen lähtökohtaan, että maailma on vaan monimutkaisempi ja on nopeita muutoksia ja niin kuin tällä tavalla. Ja sitten tähän liittyy myöskin sitten, tai jos ajattelen sitä Kevan näkökulmasta ja
työelämän näkökulmasta, niin tämä työn muutos on sellainen, mikä, mitä ei varmasti ole vielä niin kuin tässä tyhjennetty, että miten tämä kaikki liittyy siihen johtamiseen, mutta sitten niin kuin organisoitumiseen ja myöskin niin kuin yksittäisten työntekijöiden, asiantuntijoiden niin kuin toimintaan. Ja että se on niin kuin yksi, ja sitten tähän kietoutuu myöskin tämä teknologinen muutos sillä tavalla, että digitalisaation myötä sitten tulee uusia mahdollisuuksia ja myös uusia haasteita, jotka sitten kiertyy sinne työhyvinvointiin ja myöskin niin kuin johtamiseen. Ja on vähän niin kuin mitä sanoit äsken, Ari, tuosta omia pointtejasi, niin olen miettinyt vähän samantyyppisiä asioita, että tavallaan meidän kulttuurissa on niin syvällä tällainen niin kuin johtamisen ja päätöksenteon johdonmukaisuus ja rationaalisuus ja suunnitelmallisuus, että se kuvaa niin kuin hyvin tätä kulttuuria se, että nyt meillä on aika paljon esimerkkejä vaikka, että miten maan hallitus on muuttanut suunnitelmiaan sotessa ja sitten vähän niin kuin muussakin, niin kaikkihan ne noin niin kuin äkkiseltään koetaan niin kuin tällaiseksi epäonnistumiseksi. Tietysti niitä on monenlaisia haasteita ja kohtia ja esimerkkejä tässä näin, mutta että kyllähän ne kaikki ovat niin kuin tulkittu sillä tavalla, että tämä asia nyt ei etene tai ei ole niin kuin johdonmukaista, että se kuvaa musta hyvin. Ja sitten toinen tämmöinen kulttuurinen juttu on tämmöinen, että seuraamme johtaja ylipäätään, että kyllähän meillä niin joka puolella on sitten, vaikka me puhutaan niin kuin tästä irti päästämisestä ja osallisuudesta ja muuta, niin kyllä me aika monessa kohtaa sitten katsotaan sinne johtajaan, että varsinkin tiukassa paikassa, että miten tästä nyt edetään. Ja se on juuri niin kuin se haaste paitsi sille johtajalle, myöskin sille koko organisaatiolle ja niille työntekijöille. Ja tämä johtajan rooli ja teema, että meillä on niin kuin, vielä palaan siihen kulttuuriin tai tavallaan niin kuin tähän isoon kuvaan, niin ihan jos ajattelen vaikkapa näitä viimeaikaisia palkitsemiskeskusteluja ja muuta. Että jos kuvitellaan, että organisaatio, joku iso organisaatio menestyy loistavasti, niin minusta se on, niin kannattaa pysähtyä miettimään, että kuinka paljon siitä on sitten kiinni siitä johtajasta, siitä yksittäisestä johtajasta ja sitten niistä muista johtajista, esimiehistä ja koko siitä organisaatiosta. Ja sekin on niin mielestä yksi esimerkki siitä, että kuinka kallellaan me ollaan siihen niin kuin johtajaan ja johtajuuteen perinteisessä mielessä. Ehkä tästä voitaisiin mennä vielä enemmän sitten konkretiaan. Eli kun puhutaan kompleksisuustieteistä tai ajattelusta, niin usein sitten kuulee pyynnön, että voitko vähän enemmän kertoa, että mitä se tarkoittaa konkretiassa. Ja kyllä me tästä ollaan puhuttu aikaisemmissakin jaksoissa ja ollaan päästy konkretiaan. Ja on monia hyviä kirjoja, niin kuin tämä paljon puhuttu Team of Teams, missä tämä McChrystal ja kumppanit, niin he pääsee mun mielestä tosi hyvin siihen, että mitä tämä niin oikeasti on tämä kompleksisuus. Niin on hyvä, että tällaista on, koska jos se jää liian abstraktiksi, niin sitten on haasteena se, että se oikeasti ei lähde etenemään. Et mitä enemmän siihen saadaan tätä tämmöistä käytännön sovellettavuutta, niin sitä parempi. Mutta puhutaan siitä nyt hetki, että mitä tämä kompleksisuusajattelu tarkoittaa ihan käytännössä. Et jos me lähdetään niinku soveltamaan sitä vaikka Kevassa tai Vaasan yliopistossa tai ihan missä tahansa organisaatiossa, niin mitä se niinku ihan oikeasti tarkoittaa? Kumpi haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa tällä kertaa. ensin jos lyhyesti kuittaa sen, että Kevassa varmasti, niin kun jos ajatellaan tätä meidän tehtävää, niin tämä kompleksisuus ei niin kuin kaikessa siinä ole niin silmiinpistävä ja esillä kuin sitten. Se on toisella alueella enemmän esillä ja toisella sitten vähemmän. Esimerkiksi ihan eläkeratkaisutoiminta pyörii tietyllä logiikalla tiettyä lainsäädäntöä noudattaen ja se on sellainen niin kuin aika johdonmukainen, joskin siinäkin sitten kovasti vaikuttaa se, että mitä työelämässä tapahtuu.
ja muissa tämmöisissä trendeissä, mitkä sitten liittyy siihen itse ilmiöön. Mutta tavallaan se työ sinänsä monessa kohtaa on aika semmoista lineaarista, joskin varmaan sekin muuttuu. Mutta että päivänselvää on, että tämä kompleksisuusajattelu ja niin kuin tämä teema on minun ja Susan arkityössä joka päivä esillä sillä tavalla, että just tämän työelämän muutoksen myötä ja kaikki asiat, mitä tähän toimintaympäristöön liittyy, miten julkisen sektorin toimintaympäristö muuttuu, se vaikea sanoa niin oikeastaan mitään sellaista tekijää, mikä ei vaikuttaisi työelämään. Ja se on se meidän alue. Mutta että lyhyesti ja ytimekkäästi, niin meidän on aikaisempaa vaikeampi, kun me mietitään sitä, että miten me autetaan asiakkaita näissä työelämäkysymyksissä, niin sillä tavalla edetä niin, että me tarjoamme niin kuin jotain tiettyä sellaista niin kuin sapluunaa vuonna 2018 X-kappaletta, koska ne asiakkaiden tilanteet on muuttuvia ja on aina erilaisia ja tavallaan se korostaa sitä, että meidän pitää niin kuin yhdessä asiakkaan kanssa etsiä niitä ratkaisuja, mikä sitten juuri siihen tilanteeseen niin kuin sopii. Ja toisaalta sitten taas niin kuin tavallaan tällä organisaation sisällä, niin kun ne on erilaisia ne tilanteet, niin me ei edes niin kuin tiedetä sitä, että tässä tämä asiantuntija tekee tätä, vaan että aina tavallaan sitä tiimiä pitää niin kuin hakea sitten niin kuin siihen niin kuin tilannetta vastaavasti. Ja ei pelkästään niin kuin yhdestä yksiköstä, vaan sitten laajemmin niin kuin Kevan asiantuntijoiden joukosta ja sitten myöskin niin kuin talon ulkopuolelta. Eli tavallaan sitä tiimiä pitää rakentaa vähän niin kuin tilanteen mukaan ja näin, että se ei ole enää sitä, että yksi yksikkö tai yksi tiimi tuottaa tätä. Joo, kyllä noi niin kuin tunnistaa kyllä tuon, mistä puhut, että sen sijaan, että sulla on joku asema organisaatiossa, niin sulla on pikemminkin joku tehtävä tai ilmiökenttä, minkä kanssa tekee töitä. Mutta sitten mä ajattelen, että yksi, mikä tässä on ollut kauhean auttavaista, on myös se, että jotenkin sieltä niin kuin kompleksisuusajattelun niin kuin alkumetreitä, jos mä oon ymmärtänyt oikein, on se, että miten me ymmärretään ongelma. Minkälaisen ongelman kanssa me ollaan milloinkin tekemisissä, että kutsutaan sitä miksikä tahansa, mutta että ylipäätään, että se sana, niin kuin ajatus ongelmasta on jo pilkottu jotenkin, että onko tämä sellainen, että hän on olemassa niin kuin yksinkertainen ratkaisu, ja olen 65, jään eläkkeelle, haen Kevasta eläkettä naks. Siinä ei ole sinänsä mitään ongelmaa. Mutta että sitten kun ne lähtee siitä menemään niin kuin monimutkaisemmaksi, niin saada niin kuin siihen työkaluja, niin mä uskon, että jokainen esimies ja jokainen HR, jokainen kunnan tai oppilaitoksen johtaja saa siitä kiinni, että okei, että me voidaan tämän avulla kohdentaa tätä meidän työtä tähän näin. Meidän ei tarvitse jotenkin kaikkia näitä asioita ratkoa, vaan että tuosta päästään liikkeelle. Ja sitten sen lisäksi ottaa koko ajan sitä niin kuin reflektiotaitoa mukaan, että se on jotenkin sellainen, mikä näyttää unohtuvan koko ajan, että tai on tiettyjä ammattikuntia, jotka niin kuin osaa katsoa sitä omaa työtänsä sivusta, mutta että sen tyyppistä niin kuin koko ajan enemmän, että kun me ratkottiin tämä ongelma tällä tavalla, niin mitä kaikkea tässä oli läsnä, mitä me tästä opittiin ja niin kuin, vaikkei me voida viedä sitä seuraavaan tilanteeseen, mutta että me on jotain ymmärretty siitä moninaisuudesta, että mun mielestä se yksi ydin on siellä siinä kohdassa käytännön. Just tätä kautta tullaan siihen, että miten organisaatio on, niin kun kerrytetään tätä osaamista ja miten sitä jaetaan ja miten se hyödyttää niin kun sen toiminnan kehittämistä. Että se on myöskin hyvin erilaista, mitä aikaisemmin on tehty, että vaikka että lasketaan, kuinka monta palvelusuoritetta on annettu ja niin poispäin. Et mitkä ne on ne foorumit, jossa ihmiset kohtaa toisensa ja tekee töitä. Mitäs sulla, Harri, millaisia? Mä taas koitin miettiä, että mikä olisi hyvä esimerkki. Mä en ehkä ota sitä kuitenkaan Vaasan yliopistosta, mutta jos miettii laajemmin tätä akateemista maailmaa, niin ehkä yksi semmoinen ilmiö, mikä niin kuin sopii tähän kompleksiseen maailmankuvaan, niin on tämä tutkimusrahoituksen muuttuminen, eli tämä Suomen Akatemian uusi tutkimusrahoitus,
jaetaan useita miljoonia, 4-5 miljoonaa euroa isoille konsortioille. Eli ensin niin kun määritellään tämmöisiä pirullisia, viheliäisiä ongelmia, joihin sitten tarvitaan tutkimustietoa. Ja sitten monivaiheisen sitten hakuprosessin kautta valitaan ne toteuttajatahot. Ja toteuttajina sitten oikeasti on tämmöisiä hyvin heterogeenisia konsortioita, ei pelkästään tutkijoita, vaan on sitten kolmannen sektorin toimijoita ja yksityisen sektorin puolelta. Ja niin kuin sitä parempi, että mitä niin kuin moninaisempi se joukko on. Ja sitten nämä hankkeet tavallaan tutkii sitä pirullista ongelmaa monista näkökulmista ja sitä kautta sitten alkaa muodostua kokonaiskuvaa ja jatkuva vuorovaikutus päättäjien kanssa siinä tai sen tutkimusten käyttäjien kanssa. Et jotenkin mä näkisin, että tämä niin kuin mennään just tähän kompleksisuuteen. Eli nyt on hahmotettu, että millaista tutkimusta tarvitaan, jotta tavallaan sitten päättäjätkin saa siitä apua tässä kompleksisuudessa toimimiseksi. Ja toki sitten meillä on tämmöisiä ketteriäkin tutkimusrahoituksia, niin kuin tämä tällainen, niin kuin, mikä sitä nyt oli, valtioneuvoston kanslian tämä tutkimus- ja selvitysraha, että se tavallaan on tällainen nopeatempoisempi ja siinä ehkä on vähän tämmöisiä suppeampia teemoja, mutta toimii sitten hyvin yhdessä nämä eri rahoitusformaatit. Et sillä on ihan ilahduttavaa ollut, että tämmöisiä tulee. No, jos vielä vähän jatketaan tästä. Eli jos nyt ollaan yhtä mieltä siitä, että tämä kompleksisuusajattelu, niin sen merkitys on kasvamassa Suomessa. Tietoisuus siitä koko ajan lisääntyy. Ja ehkä tämmöinen johtamiskoulutuskin on sitten ottamassa enemmän huomioon tätä kompleksisuusnäkökulmaa. Jos mietitte asiaa juuri Kevan näkökulmasta, niin mitä te tällä hetkellä teette ja mitä te voisitte tehdä tulevaisuudessa tätä asiaa edistääksenne? Jos oikein mennään niin kuin konkretiaan, niin mitä tämä voisi olla? Että Keva voisi toimia tämmöisenä yhtenä suunnannäyttäjänä tässä. Kumpi aloittaa? No me tietysti jatketaan tätä podcastia varmaan, että se on yksi tämmöinen niin kuin avaus ja varmaan tässä on jotain tällaista jatkoa, mutta ylipäätänsä siis näitä julkisen sektorin eläkeasioita ei voi hoitaa niin kuin ymmärtämättä sitä, että mitä työelämässä tapahtuu. Ja sen takia meidän pitää olla niin kuin mukana tässä keskustelussa. Ja myöskin ei pelkästään niin kuin mukana sillä tavalla, että me seurataan sitä, vaan sitten jos ajatellaan, että tämä työhyvinvointi ja työkykyteema liittyy hyvin paljon niin kuin johtamiseen. Ja sitä kautta sitten voisi kuvitella, että kun me vaikutamme julkisen sektorin johtamiseen, niin sitten meidän pitää niin kuin siinä omassa toiminnassamme yhä enemmän antaa myöskin meidän asiakkaille valmiuksia niin kuin tähän teemaan liittyen, koska sen merkitys korostuu. Mutta että en osaa niin kuin sanoa silleen, niin kuin, että tätä ja tätä, mutta että meidän pitää olla niin kuin mukana tässä keskustelussa ja auttaa meidän asiakkaita niin kuin myöskin niin kuin viemään ajatuksia niin kuin tällä alueella eteenpäin ja kehittämään niin kuin itseään. Ja nythän on olemassa jo selvästi niin kuin tällaisia niin kuin julkisen sektorin esimerkkejä myöskin, mitkä on sitten ehkä niin kuin edelläkävijöitä ja mukana tässä, mutta että jatkaa sitä keskustelua ja tekemistä. Joo. Ja sitten kun jos tuosta jatkaa, niin me ollaan mukana kuitenkin niin kuin monissa niin kuin kuntaperheenkin kautta, no, esimerkiksi tämä EKJ-valmennus, esimiesten keskijohdon valmennus, niin sitä kautta voidaan niin kuin puhua tästä, tuoda tätä ajattelutapaa, mutta toki niin kuin monia muitakin, että on ne sitten niin kuin nämä somen tarjoamat keinot, mutta sitten ihan noin meidän niin kuin arjen niin kuin konsultointipalvelut. Ja sellaisena, kun me katsotaan näitä meidän palveluita, niin ne menee koko ajan enemmän sellaiseen niin kuin kokonaisuuteen, että
että puhutaan strategisesta työhyvinvointijohtamisesta. Voi olla, että hetkeksi pysähtyy jonkun avaintiedot laskurin avulla katsomaan, että mitkä meidän työkyvyttömyyskustannukset on, mutta se ei tarkoita sitä, että jää kiinni siihen ja jotenkin eikä, että vain eurojen mukaan ja näin, vaan että mitäs kaikkea tässä on, jotka on niin kuin saanut aikaiseksi niin kuin sen kustannuskehityksen sellaisena kuin se on. Että kyllä se on ihan siinä meidän niin kuin puhumisen tavassa, ongelman jäsennyksen tavassa ja sitten se miten me autetaan niin kuin sekä itseämme että asiakkaita jotenkin hahmottamaan sitä, miten nämä asiat liittyy toinen toisiinsa. Ja mä ajattelin, että se keskeinen käsite on tämä keskinäinen niin kuin riippuvuus, että miten tulen vaikuttaneeksi johonkin toiseen ilman, että tiedän, että sitä teen. Että jotenkin sen tyyppinen niin kuin viitekehyksen rakentaminen sinne niin kuin arjen palveluihin, niin on mun mielestä se, mitä me tehdään. Ja oikeastaan vähän toisin sanoen, tai jatkaa tuosta, mitä sanoit, on pyöritellyt sellaista ajatusta mielessäni, että missä määrin tavallaan tämä nykyinen tapa johtaa työhyvinvointia ja työkykyä enää sopii niin kuin tähän maailmaan. Ja tavallaan niin kuin se on se, että meidän pitää, niin kuin, siis tavallaan sehän vähän kärjistään se, on hyvin sellaista perinteistä, että meillä on tietyillä toimijoilla tietyt roolit ja vastuut, sitten asetetaan tavoitteita, joita sitten seurataan ja analysoidaan ja tehdään niin kuin uusia suunnitelmia. Niin mä en ole ihan vielä selvittänyt sitä itsellenikään, mutta että mä kysyn vaan, että näinkö tässä sitten tulevaisuudessakin niin kuin pärjätään. Meidän pitää niin kuin ylipäätänsä tätä työhyvinvoinnin työkyvyn johtamisen niin kuin paradigmaa kehittää ja niin kuin sitä kohti tätä uutta maailmaa, jos näin voi sanoa. Joo, tuossa kohtaa on sut niin naulan kantaan kuin vaan ikinä voi, että mä ajattelen, että just joku Ahosen Heli on tuonut tosi paljon esille sitä, mikä se on se niin kuin yhteiskunnissa vallalla oleva teknologia, miten se väkisinkin niin kuin muovaa ei pelkästään niin kuin työn tekemisen tapaa, mutta myös sitä, miten ihmiset niin kuin jotenkin säätelee itse omaa toimintaa, että se ei ole enää niin kuin tämmöinen niin kuin muotijuttu, että itsesäätely kasvaa vaan. Et koko ajan enemmän, se on ihan luonnollista tapaa jotenkin. Minä huolehdin itsestäni ja sellaisena tavallaan lainausmerkeissä ostan työhyvinvointijohtamista, ostan työterveyttä, näin ikäste. Siinä mielessä se, että... Ja ylipäätänsä se, että ei tässä vielä niin kuin sanottu sitä sanaa, mutta sitä itseohjautuvuus lisääntyy, organisaatiot muuttuvat sillä tavalla, että entistä vähemmän esimiehiä, jotka aikaisemmin sitten seurasivat, että miten alaiset voivat ja puuttuivat tarvittaessa tilanteeseen. Ja kun niitä esimiehiä ei sitten ole, niin se tavallaan se vastuu ja huomio sitten menee niin kuin sille työyhteisölle, se menee niin kuin yksilöille. Ja että mitä kaikkea tämä tarkoittaa, niin se on hyvin, hyvin olennaista tämän työhyvinvoinnin työkyvyn johtamisen näkökulmasta. Miten sä näet niin kuin tällaisena kumppanina, että kun Kevan roolin tai julkisten toimijoiden roolin niin kuin laajemminkin? Että... Mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että kun yksityisellä sektorilla Suomessa tämä on ehkä lähtenyt enemmän aika hyvinkin tämä kompleksuusajattelu Reaktorissa ja Vincitissä ja muissa IT-alan firmoissa ja varmasti koko ajan laajenee, niin jotenkin mä näen, että julkisella sektorilla tämmöinen itseohjautuvuus on vielä kuitenkin vähäisempää. Jos vaikka mietitään sote-sektoria, niin kyllä siellä paljon työtä vielä on, että saadaan sinne tällaista toimintaa. Ja silloin tarvitaan tämmöisiä suunnannäyttäjiä, jotka levittää tietoutta ja kannustaa tähän toimintaan. Et toki itsekin omalta osaltani yliopistolla, kun me ollaan kuitenkin sosiaali- ja terveyshoitotieteen oppijainen ja opetetaan paljon myös kompleksisuudesta ja meillä on paljon sote-alan toimijoita niin kuin opiskelijoina, niin kyllä sitäkin kautta tämä tietoisuus myös kasvaa ja aina välillä kuulee, että joku on sitten rohkaistunut tämän myötä, kun on ollut luennoilla, niin koittamaan jotain tiettyä vaikka osallistavaa työkalua omassa organisaatiossaan ja nämä on aina hirveän ilahduttavia sitten asioita. Mutta kysyisin teiltä myös tähän liittyen vielä, että kun se palaute, mitä itse usein saa, niin se on ollut hyvin positiivista, että on just niin kuin syttynyt lamppu päänä päällä, että näinhän tämä oikeasti on, että
nyt mä ymmärrän, ja semmoinen ehkä tuska vähän, että tarvii kaikkea hallitakaan. Et tuntuu, että välissä on vähän liiankin positiivista se palaute, mitä saa tästä kompleksisuudesta tai siitä niin kuin luennoimisesta ja kertomisesta. Niin miten teillä, niin kun miettii asiakkaalta saatua palautetta, niin kuinka tätä ideaa on otettu vastaan, kun käytetään vaikka puhumassa ylipäätään tästä ilmiöstä tai itseohjautuvuudesta? Mikä semmoinen niin yleinen palaute on ollut? Päällimmäisessä mielessä esimerkki, että on puhunut muutamassa tilaisuudessa sillä tavalla, että vähän niin kuin tavoitellut sitä, että mitä tämä merkitsee työhyvyn ja työkyvyn johtamisen näkökulmasta. Ihan tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä kysymyksiä ja kyseenalaistuksia ja muuta. Ja olen saanut kyllä erittäin myönteisen vastaanoton sillä tavalla, että monet yleisöt on niin kuin kokenut niin kuin valaistumista ja niin kuin vahvistumista sille omalle ajattelulle, että tässä ollaan niin kuin uusien asioiden ympärillä. Että tavallaan kun tuodaan tavallaan niin kuin, nämä ihan nämä perusasiat, että miten se johtaminen ja miten organisoituminen muuttuu ja mitä se merkitsee sen työhyvinvoinnin, työkyvyn johtamisen niin kuin näkökulmasta niin kuin eri niin kuin kohdittain. Kyllä se on ollut aika rohkaiseva vastaanotto, mitä minä olen saanut. Ja mä uskon, että yhä enemmän tullaan näkemään niin kuin puheenvuoroja niin kuin toimijoilta niin kuin siinä, että ollaan niin kuin haastellaan tätä vallitsevaa paradigmaa myöskin tässä työhyvinvointiasiassa. Kyllä mäkin tunnistan sitä, että vaikka siitä ei olisi suoraan puhunut niillä sanoilla, koska sitten taas tietää, että vaikka on käyttökelpoisia käsitteitä, niin jos ne ei ole siinä omassa työmaailmassa tuttuja, niin ei ole mitään syytä niin kuin mennä sinne kikkailemaan, vaan puhuu jostain ihan muusta ja kuitenkin puhuu siitä asiasta. Niin kyllä se on jotenkin se sama näyttää toistuvan, että vaikka ei ole heti valmiita vastauksia, niin tulee se huojennus. Ja sitä kautta se keventää jotenkin sitä niin kuin työn vaativuutta ja sitä kautta mahdollisia stressejä sun muita. Että jotenkin niin kuin se semmoinen niin kuin jatkuva virtaaminen ja semmoinen, että sellainen niin kuin hallinnan jotenkin uudelleen ajattelu, että elämässä on hallintaa, mutta että se tulee niin kuin uudella tavalla. Mutta sitten oli tosi hyvä esimerkki. Meillä on tämä tämmöinen niin kuin työhyvinvointi ja strategisesti valmennus. Me on jossain kohti haluttu sitten rakentaa niin kuin todella isoa kuvaa, ja me on pyydetty meidän sijoitusjohtaja Ari Huotaria puhumaan sijoittamisen maailmasta, kun Keva on siinä niin kuin jotenkin niin kuin hyvä, että kertomaan jotenkin okei, sitä mekanismia, miten sijoittamisen mekanismi toimii, mutta mitä tekemistä sillä on yksittäisen ihmisen eläkkeen ja työhyvinvoinnin kannalta. Niin se on ollut tosi mielenkiintoista ja kaikki on niinku tykännyt siitä, että se semmoinen hyvin vieras maailma, kukaan meistä, joka ei ole sijoittaja, ei pysty sanoa vakavalla naamalla, että ymmärrän sitä mekanismia, niin on silti saanut kiinni, että Ari puhuu siis kompleksisuudesta, systeemeistä, kaikista tämän tyyppisistä ja miten fiksusti ja monta kertaa niinku hyvin odottamattomalla tavalla he toimii. Niin mä ajattelin, että tällä on niin kuin, tämän voi laittaa melkein mihin tahansa jotenkin niin kuin työelämän alueeseen niin, ja saada lisää ymmärrystä niin kuin systeemistä, miten se toimii. Ja yksi asia, mitä vielä pitäisi petrata myös Suomessa, on tavallaan tähän liittyvä tutkimus. Eli se, että mitä vaikutuksia oikeasti on tällä, jos joku organisaatio lähtee tälle itseohjautuvuuden tielle. Esimerkiksi Hollannissa on tämä Burtsark, josta paljon on puhuttu. Niin sitä nyt on jonkin verran jo tutkittu, että sieltä nyt oikeasti löytyy tuloksia. Mutta vielä enemmän sitä, että sitä kautta pystyy vielä enemmän vakuuttamaan, että tämä on tavallaan se oikea tie. Että kriittistä tutkimusta tarvittaisiin tähän teemaan. Mä oon kysynyt aina kaikilta vierailta myös siitä, että miten tämä kompleksisuuden sisäistäminen on vaikuttanut ihan niin kuin omaan toimintaan. Voitte miettiä ihan niin kuin johtamisen näkökulmasta tai ihan vapaa-ajan toiminnastakin. Paulikin on kova urheilumies, niin onko tämä antanut jotain urheiluun? Niin kertokaa vähän, että oletteko saanut tästä jotain? Mä olen saanut tähän niin kuin
omaan johtamiseen ja tavallaan niin kuin siihen ymmärrykseen, että miten tehdään ihan tätä meidän työtä, mitä Susan kanssa täällä teemme. Ja tavallaan mä luulen, että meillä on siinä vähän niin kuin prosessit vielä niin kuin vaiheessa, että me ei olla ihan vielä saatu rakennettua niin kuin siitä toimintatapaa valmiiksi, millä me halutaan niin kuin tässä kompleksisemmassa maailmassa pärjätä niin kuin tulevaisuudessa. Mutta että nyt ihan tarkkaan muista, että minä päivänä sain sen aha-elämyksen, mutta että mä ihan selkeästi niin kuin hiffasin jossain vaiheessa niin kuin näitä perusjuttuja, että miten niin kuin tässä omalla kohdalla ja niin kuin tässä oman yksikön toiminnassa pitää muuttaa tiettyjä asioita, jotta me pärjätään ja meillä on niin kuin mahdollisuus menestyä. Mutta että se on vielä vähän kesken. Mutta ylipäätänsä, mä tiedän, urheilun saralla niinkään, mutta ylipäätänsä niin vähän semmoinen löyhästi ajatellen, niin musta tässä on myös, mikä liittyy sen johtamiseen ja johtajuuteen, niin sellainen ehkä vähän puolittain naivi ajatus, mutta että sanon sen silti, että tavallaan tämä liittyy myös siihen, että sillä johtamisella ja omalla tekemisellä sillä aina pystyy vaikuttamaan vain niin kuin vähän siihen suuntaan, että sä et pysty koskaan niin kuin saamaan aikaiseksi niin kuin tälleen niin kuin ja sanotaan, että johtaminen on aina silleen, niin kuin, että ne tulokset ei harvoin ole niin kuin 100-prosenttisia siinä mielessä, että sä voit niin kuin johtaa oikeaan suuntaan, mutta että sä et sillä omalla tekemisellä pysty absoluuttisesti aikaansaamaan jotain tiettyä tulosta kuin jossain pienessä asiassa. Niin tavallaan se tavallaan niin kuin semmoinen tietynlainen ehkä voimattomuuden tunnustaminen tai kokeminen on aika terveellinen niin kuin siinä niin kuin omassa ajattelutavassa. Et pitää vaan niin kuin hyväksyä se, että jos tavoittelet jotain juttua, niin se, että miten niin kuin tietyssä ajassa siihen päästään, niin se on vaan niin kuin osa siitä. Että se on mun mielestä niin kuin osa tätä ymmärrystä, että on niin kuin vähän niin kuin realisti ja tyytyy sitten niin kuin sen niin kuin pienempiin suunnan muutoksiin ja korjauksiin ja niin kuin näin, että kuuluu mielestäni tähän pakettiin. No. Kun mä mietin sitä ennakolta, että mitä, kun mä osasin odottaa, että sä tämän tulet kysymään, niin mä ajattelen, että okei, tää tarjoaa niin kuin tällaisen ajattelukehikon, mutta että sellaisena, niin jos sen ajattelisi tällaisena, viittasit tuossa urheilumaailmaan, mutta että jonkun niin kuin liikunnan maailmaa ja tällaisena, niin kuin, että tämä niin kuin toimii tällaisena niin kuin treeniympäristönä tai semmoisena, että harjoittele näitä asioita, niin saat peruskunnon kuntoon ja siitä pääsee sitten eteenpäin. Ja sellaisena se on jotenkin niin kuin mun mielessä elää sellaisena, että tämä ei vaan niin kuin tyhjene. Että tähän voi uudestaan niin kuin palata ja harjoitella ja jotenkin, että mitä nämä niin kuin olemassa olevat jotenkin tekemisen tavat, niin mitä ne tarkoittaisi, kun ne laittaisi tällaiseen niin kuin treeniin? Että semmoinen jotenkin niin kuin jatkuva niin kuin harjoittaminen ja harjoittelu on se ja se, että tosiaan niin tätä kautta on tullut, niin mä ajattelin, että SOS-psykassa on sitä sellaista yksilön näkökulmaa, on ryhmänäkökulmaa, mutta sitten on myös se, että mitä tapahtuu meidän välisessä vuorovaikutuksessa, kun se on siinä se ydin. Ja niin kuin, tämä on tuonut siihen niin kuin sosiaalipsykologiseen niin kuin ajattelutapaan niin kuin eri tavalla sitä ison kuvan niin kuin ymmärrystä, että mitä se tarkoittaa ja sitten kun se menee sinne käytännön tekemiseen. Että kyllä tämä on niin kuin tällainen treeniympäristö, on niin kuin se oma, miten tämä kulkee mukana. Entäs sulla? Miten se? Sä oot monta kertaa puhunut, että se on vaikuttanut, mutta että millä tavalla se on vaikuttanut? Taisin jossain podcastissa vähän kertoakin tästä. Ja kyllä mä sanoisin, että se suhteuttaa siihen, että silloin kun opiskeli maisteriksi, mitä silloin mitä teoreita silloin opetettiin, ja sitten sen jälkeen alkoi tekemään väitöskirjaa ja perehtyi näihin pirullisiin ongelmiin ja kompleksisuuteen, niin kyllä sen myötä on omat ajatukset muuttuneet. Ja kyllä ne myös heijastelee ihan omaan elämäänkin, mä väittäisin. Että semmoinen, en mä nyt ikinä ehkä mikään perfektionisti ole ollut, mutta kyllä semmoinen niin kuin täydellisyyden tavoittelu, kontrolli on niin kuin vähentynyt. Ihan
En tiedä, voiko tätä niin kuin urheiluun liikuntaan viedä, mutta ehkä sielläkin voi miettiä silleen, että jos pyrkii niin kuin liikaa kontrolloimaan ja ylläpitämään sitä järjestystä, niin se kehittyminen välillä on aika heikkoa. Sä käyt vaikka vuodesta toiseen salilla ja teet samoja juttuja treenistä toiseen ja ihmettelet, kun ei tapahdu mitään. Tietyin mistä sen tapahtuu, mutta sitten jossain vaiheessa loppuu se kehitys. Mutta sitten kun vie tavallaan sinne NS-kaauksen reunalle, että sä välillä vähän sokeraat sitten kroppaa ja teet vähän tuommoisia hullujakin treenejä, niin taas tulee semmoinen sykähdys sitten ja tavallaan kroppa reagoi siihen ja lähtee taas niin kuin sitten kasvamaan ja tulokset paranee. Niin, en tiedä, toimiiko tämmöinen. Kyllä se tutulta kuulostaa. Joo. Et sama niin kuin sitten myös organisaatioihin, että välillä pitää vaan sokerata. Tuo, mitä sanoit tuosta täydellisyyden tavoittelusta, niin se oli juuri se, mitä yritin tapailla siinä johtamisen osalta kanssa. Että johtaja ei sitten niin kuin semmoista täydellistä tulosta sitten välttämättä saa ja harvoin saa. Ja nyt kun olen päässyt jo useita projekteja johtamaan, niin kyllä mä haluaisin uskoa, että se näkyy siinä johtamisessa myös sitten, että ei ole tämä, että suutarilapsille kenkiä, vaan oikeasti niin kuin itsekin toimisi näiden ajatusten mukaisesti. Mutta loppuun taas olisi aika kirjasuosituksille, tai voitte myös mainita podcasteja tai blogeja, mitä tuleekaan mieleen. Eli jos joku nyt haluaa perehtyä enemmän tähän kompleksisuuteen, niin mitä suosittelisitte luettavaksi tai jos haluaa kuunnella jotakin podcasteja, niin mitä sanoisit? Toki niin kuin palaamista näihin, muun muassa näihin meidän tekemiin, mutta että aletaan myös tekemään webinaareja tämän aiheen ympäriltä, mutta että mä ajattelin, että niin kuin lukemisen kannalta niin on viitattu monen monta kertaa, mutta sanonpahan nyt uudestaan, että Tom Hanenin väitöskirja yllätyksestä, niin se on kertakaikkisen hyvää luettavaa, että niin kuin moni muukin on sanonut, että se on ensimmäinen väitöskirja, jota lukee niin kuin jännitysromaani, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja se on mun mielestä niin ansiokasta, että en ole tavannut toista sellaista väitöskirjaa, joka saa aikaiseksi tällaisen. Että niin kuin kutsuu siihen maailmaan jotenkin niin kuin uteliaana ja selvittää, että mistä tässä on kysymys. Sitten on Alisa Puustisen ja Juha Lindénin tänä kesänä ulos tulleet väitöskirjat, niin ne on myös hyviä tähän teemaan. No sitten on tietysti kaunokirjallisuus on pullollaan, historia on pullollaan näitä, että kun vaan laittaa ne niinku silmälasit silmille, mutta jos tähän asiaan haluaa mennä, niin. Ja sitten on se teidän se Kaauksen reunalla kirja muutaman vuoden takaa jo, että se on suomenkielinen hyvä. No, Tomin väitöskirja on suomenkielinen ja Juhankin osittain, että joo. Jees, mutta ainakin näin. Joo, siinä tuli monta. Mä en mainitse näitä kirjoja, mitä on tässä monen otteeseen tässä sarjassa ollut, mutta tämän haluaisin mainita. Parhaillaan luen tätä Frank Martelan ja Karolina Jarenkon kirjaa Itseohjautuvuus. Miten organisoitua tulevaisuudesta? Mä oon melkein tämän lukenut. Ja mun mielestä tämä on aika hyvä tämmönen niin kuin suomenkielinen teos tästä teemasta. Ja tässä on niin oikeastaan hyvin niin tiiviisti se, mitä tarvitsee tässä vaiheessa tietää ja mistä voi sitten jatkaa niitä omia opintoja. Tätä mä suosittelen. Ja mä varmaan blokkaan tästä lähitulevaisuudessa, kun saan tämän luettua ja muut kiireet alta. Mutta sitten menisin vähän niin toiselle alueelle vielä tässä niin sillä tavalla, että mä en tuossa edellä puhuttiin siitä, että siitä vastuu siitä työhyvinvoinnista ja omasta jaksamisesta ja muut menee sinne niin kuin oman piikkiin tai oma vastuu ja se itsensä johtaminen ja hoitaminen niin korostuu. Mä olen lukenut pari tällaista kirjaa, mitkä liittyy tähän, että tällainen kuin How to have a good day, Caroline Webbin, josta olen myöskin blogannut muutamia ajatuksia, että puhuttiin ennen niin itsensä johtamisesta ja tässä on niin kuin kyse siitä, mutta tämä on niin kuin hyvin kokonaisvaltainen, että miten sä pystyt niin kuin, ei pelkästään siitä fyysisestä ja psyykkisestä, vaan myöskin niin kuin omaa vireystilaa ja tunnetilaa säätelemään ja myöskin niin kuin
sitä omaa tiimiäsi niin kuin tällä tavalla johtamaan tai ottamaan huomioon. Ja sitten toinen sama teema on tämä, mikä liittyy tähän oman jaksamiseen ja että miten pärjää tässä kompleksisessa maailmassa, on tämä Arianna Huffingtonin Sleep Revolution, että menee sitten tälle yhdelle alueelle, eli nukkumisen alueelle, mikä on hyvin keskeinen. Että nämä mielestäni tämmöistä. Mä ottaisin siihen kyllä myös, mä ajattelin, että niin kuin koulumaailmaa kannattaa aina myös seurata ja oppilaitosmaailmaa, niin se on tämä ilmiöoppiminen ja sen niin kuin edeltä ja tutkiva oppiminen, että et koko se sellainen tapa niin kuin ajatella uudestaan, että mitä on tietäminen, mitä on osaaminen, niin siellä on myös paljon. Mulla ei nyt tule yhtään kirjaa mieleen, mutta että ainakin niin kuin lonka, kirstilongan kautta niin kuin löytyy niin kuin kirjallisuutta. Et se on kyllä semmoinen, että sieltä voi avautua kans ihan niin kuin toisenlaista samaa sanotusta, mutta että eri näkökulmasta. Itse olen koittanut saada käsiin tuon Frankin ja Karoliinan toimittaman teoksen, mutta en ole vielä saanut luettavaksi, mutta varmasti luen ja ehkä saadaan myös Frank ja Karoliina vieraaksi tähän podcastiin joku päivä vielä. Mä mietin vielä, että tuleeko mulle mieleen jotain, niin mä kesällä luen taas vähän uusia artikkeleja ja tuli vastaan tämmönen Ben Swipelson, joka on upseeri, yhdysvaltalainen upseeri ja tekee väitöskirjaa. Hän on kirjoittanut tässä ihan pari viime vuoden aikana useammankin artikkelin kompleksisuudesta. Ja tämä on vähän vastaavalla tavalla kuin tämä Team of Teams, mutta tieteellisemmin. Ja hän niin kuin kuvaa hyvin erilaisten paradigmojen maailmankuvien eroja. Ja vähän niin kuin samaan tapaan kuin McChrystal niin kuvaa sitä, että kuinka Yhdysvaltain asevoimien doktriinit on vielä hyvin tämmöisiä mekanistisia ja lineaarisia. Ja hän tuo sitten vähän siihen niin kuin erilaista näkökulmaa ja käyttää erittäin hyviä esimerkkejä ja niin kuin sitä kautta sitten avaa tätä, että se ei jää liian abstraktille tasolle. Et Ben Swipelsonilta löytyy useita artikkeleja ja taisi olla monet niistä ihan open access-versioita sitten, että pääsee lataamaan netistä. Mutta ehkä tässä vaiheessa voisin sitten kiittää Susanna ja Pauli teitä, että pääsitte mukaan tähän podcastiin. Et kiitos.